Hyvää päivää, se on Tupu täällä uuden videon parissa. Ja tänään jutellaan tuota niin, näistä snapshotista, jotka on tulossa. no tarkemmin biomi tuota niin, päivityksistä eli äänestyksestä. Meidän on nyt tehtävänä äänestää tässä tulevaisuudessa, mikä biomi päivitetään seuraavana. Ja ensimmäisenä meillä on tässä nämä vuoristot. Tässä näin nyt puhuu jotakin englanniksi, minä nyt olen laittanut tuon videon mutelle, että työtte kuule siitä mitään, mutta siis kuten huomaatte, ne on miettinyt jonkin näköisten muiden lumiblokkien lisäämistä tuonne vuor vuoristoon, eli sinne tulisi enemmän lunta ja vuohia tai joitain näitä pässejä, jotka liikkuu tuolla ylhäällä. Niin joidenkin tuollaisten lisääminen peliin olisi niillä suunnitteilla. Ainakin jos me äänestetään siis tätä vuoristoaluetta. Ja ne näyttää olevan myös suhteellisen leikkisiä. Tämän jälkeen me päästään tänne toiseen videoon, jossa nämä siis puhuu puolestaan öö, suosta. Ja niillä on, ihan ensimmäisenä, niillä on arkkuveneessä. Joka tarkoittaa sitä, että niin kun, kun tää nyt avataan tässä videossa tämän arkun, niin sinne pystyy laittamaan tavaraa. Eli me voitaisiin kuljettaa veneissä meidän tavaroita ympäriinsä, ja se voisi olla iso diili tulevaisuuden kannalta. Sen jälkeen tuolta pomppii sammakko, ja tässä on uusi puulaji, jota ne on miettinyt suoalueelle. Että se olisi sitten hieman realistisemman näköinen. Mutta joo, sieltä pomppii sammakko, ja se luultavasti syö kärpäsiä tai jotain muuta. Minun on varma, että tuleeko ne olemaan myrkyllisiä vai ei. Sitten se hyppää tuohon veneen päälle ja näyttää muuten söpölle. Ne ei tykkää olla sen lähellä jostain syystä. Tai ainakaan tuo naispuolinen henkilö ei tahdo olla siinä vieressä. Mutta joo. Tuolle se näyttää Minekon live. Ja tää on tulossa siis tuossa sunnuntaina itse asiassa tää Minekon live. Niin me sen jälkeen tekee uuden videon aiheesta. Ja sitten myös saadaan tietää paljon asioita. Näitä pystyy siis äänestää siinä live-streamin aikana. Mutta nyt katsotaan vielä kolmantena tämä Badlands-päivitys. Ja ensimmäisenä me nähdään, että nämä kuolleet puskat, siis täällä on kuollut puska normaali. Ja tässä on tuota niin puska, tämmönen kuollut pensaspuska, joka li liikkuu ympäriinsä, että ne on lisäämässä ne. Ja sitten uusia kaktuksia. Ja näissä on nämä kukat, jotka tarkoittaa sitä, että näitä kaktuksia pystyy syömään. Mutta vaan yksi näistä biomeista siis tullaan päivittää, ja se äänestys tulee tapahtumaan tuossa Minekonin, siis tämän Mine-liven aikana. Ja sitten nämä haaskalinnut on myös mahdollisuus tulla peliin. Ja minä en ole todellakaan varma siitä, että mitä minä äänestäisin tällä hetkellä. Öö, vuoristo ei vaikuttanut mitenkään kovin eksoottiselle omasta mielestä. Mutta tuo aavikko vaikutti monipuolisemmalle, mutta toisaalta me haluaisin myös tuota niin, sammakot -peliin. Mutta toisaalta meillä ei ole kauheasti lentäviä otuksia. Ja nuo ei suoraan ollut pihasen näköisiä, että ne ei hyökännyt suoraan pelaajan kimppuun. Tarkoittaa sitä, että ne ei varmaan ö, suoraan tulisi syömään meitä pelaajia niin se voisi olla kivaa, mutta nuo siis hyökkää teidän luuttien kimppuun, niin jos te jo kuolette jonnekin aavikolle, niin nuo tulee ja nappaa teidän luutit käsittääkseni, joka voi olla ärsyttävää. Ja myy my, my tällä hetkellä tarvita ärsyttäviä mobeja, koska siis me äänestettiin aaveita. Aaveet tuli peliin ja se oli virhe. Mut joo, en sunnuntaina tai maanantaina tulee jatkoa. Tämä on siis tänä sunnuntaina tai ensi maanantaina tulee lisäpäivityksiä tähän aiheeseen. Tällä kertaa ei muuta, me toivottavasti te tykkäsitte. Nämä löytyy siis Minecraftin viralliselta YouTube-kanavalta nämä videot, te voitte itse käydä katsomassa. Mutta hei, me toivottavasti tykkäsitte. Nähdään ensi videon parissa. Saa nähdä, mitä ne tekee. Ja mikä on teidän mielipide? Me eniten haluan joko tuota niin suota tai aavikkoa. En osaa vielä sanoa. Nähdään ensi videossa. Näkemiin!